Kiekko Niitit. Se on teidän pojat Keveli ja... Se on Rudolfi. Jees, me tultiin teille kertoa vähän Dragonista. Joten tykätkää, laikatkaa, sharetkaa, iskekää sitä notifikaatiobuttonia niin paljon. Me ollaan nimittäin just lähes Dragonia. Ja meillä on itseasiassa pakkaaminen kesken. Todellakin. Dragon on siis nyt viikonloppuna, eli 7.–8.9. Ja perjantaina olisi sitten maksuton tällainen Friday Game Fest-tapahtuma. Ja itse asiassa meillä on liput. Me ostettiin tori.fi:stä ne, koska meillä kävi ihme munkki, että niitä ei muuten ollut. Ja se maksoi 150, mutta meidän kautta sille konkareille se oli halpa hinta. Olihan sikalekitti myyjä. Ai että, tästä komistus sitten on kokonaisuudessaan. Näillä pääsee varmasti sisään. No todellakin, miksei pääsisi? Me maksettiin näistä niin paljon. Itse asiassa Dragonin teema on tänä vuonna... Sankari. Ja me haluttais olla sankareita, kuten ehkä kuteista näkyy. Mut nyt meidän pitää osaa löytää, että mitä sankareita me ollaan. Me ollaan itse asiassa löydetty täältä hyvä Reddit-rehti. Joo, tällä tavalla on semmonen, sanotaan, että menneiden konien legenda. Hei, kato, siellä on kuolleet sankarit, jos siellä olisi. Kari Grandi on kuollut. Eli me voitais ottaa sen titteli. Niin. Eli me muista tulisi kaikkien janoisten sankareita. Ihan olle jees. Mitä se vaatii se tehtävä? Katsotaan, se vaatii sankarin mieltä, loputtomat trippivarastot. Etsi Graalin malja! Pystytäänkö me löytää sellaista? Mut vähän se olisi siistiä, jos me löydettäis se.